Joo, otettapas tässä nopee katsaus tota, mitä sinne on nyt netin puolelle tullut. Eli siihen on tullut nyt, on tehnyt yhden sairasetin uuden. Eli tämä on edullinen kolmella värillä, eli se on kahta erilaista mustoa nyt. Toinen on kultaisella pilkulla ilman kultaisia pilkkuja, kummallakin toimii, ja ahve ottaa hanakasti nyt tähän väriin niin tummassa kuin kirkkaassa vesi. Ja sitten on tämä yksi kolmas väri on sitten niin kansat toimiva väri ollut, eli tämmönen raita ahveraita, niin ja se on alle vitosen setti se. Ja seuraava tuote, mikä on tullut tuohon, niin se on haakisetti, eli siinä tullut 3-tonnen Blackstoneen kela, 240 spin to pay paik vapaa ja 026 niin spin to pay nihonttu Octopride siima. Sama setti löytyy multakin itseltä haavekalastuksessa. Sitten siinä on kanssa yksi ahven setti, siinä tullut 3 väriä näitä Fishhunter TTT ja 2 väriä 5 sentin saari. Siinä tullut sitten jikisetti yksi. No Shimano Katano vapaa Octopride tullut 016 Octopride ja Lavidan Kela. Se on alle 100 jikisetti se. Minä linkitän nämä kaikki sinne. Sitten on, siinä on nämä pihit. Erittäin hyvät haaven kalastukseen. Siinä on sitten 20 sentin sairasta tehty setti. Jos haluaa tavoitella vaikka täsmäkalasto, niin isoja haukia tai isompaa tai kuhhoa hakke, niin tähän aika hyvin tähän 20 sentin sairaan, niin sillä ovat suonneet. Niin siinä on sitten 14 sentin sairasta kanssa tehty setti. Siinä on muutamia settejä, minä linkitän ne kaikki sinne tuota, videoon ja tuota, pistetään sitten niin huomisilta asti niin ilmaiset toimituskulut kaikkiin tilaksi ilman mitään rajoituksia ja kampanjakorilla pottukoiria. Jotkuthan ei ole sitä kaikki, jos sitten jotkut joskus tilloo tai kaikki nämä kertoneet, kun on ilmaiset toimituskulut ollut, niin osa ei ole sitä, osannut sitä koodia edes käyttää. Mutta se tullaan sinne kun tilloo, niin sillä lukko sitten tilloksen, jossa vasta tullaan se kampanjakoodikenttä, niin siihen kirjoitetaan se ja sillä se aktivoituu. Mutta ei tässä muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.